Sim, certo? Lähestattava perustekniikka tarjonta. Ensimmäinen lyöntisarja tarjon on semmoinen tärkeä lyöntisarja. Joo. Symbolio valo. Sitten ristikäskyllä ylätä alas alas ylös. Ja sitten viimeinen laitos. Seisonasarja. Ihan vaan seisontaa laterakeen harjoitussarja. Siinä näkyy kaikki harjoittavat seisonta. Näitä mukavia pettyympaleisia seisontoja. Me käytetään noin 75-80% lyönnissä, mitä tehdään tästä. Eli semmoinen pysäyttävä, jolla pysäytetään takaa kyllä hiljaa seuraava. Ja tää on tuo seisonta. Näin tätä kaksi liikesarjaa pelejä. Eksy vähän matkata toisen liikossa. Improvisointi näytöksessä on paljon. Sitten täytetään paljon improvisointia. Pääasiassa asettelu on nämä kuumien kolot. Tähän samanlainen kokeen. Korealainen versio, vaan saa leiman harjoituksen. Eikä. Jos teet niin kuivataan alkaa sinne. Mitä monta ei ole näissä ei ollut. Ne nyt heti tulee kuumia, että tulee joku pari tekniikkaa ajatella. Pääasiassa, että miekkamestari on vien vaimo, niin sitten mestarin oppi ja mestari otettiin pelkästään vain tätä puolustusasentoa. Ei se ymmärtänyt miksi, mutta tämä puolustusasento olisi sellainen, että on miekka valmiina iskimään koko ajan. Ja toinen lähtee hyökkäämään tästä reaktioon, kun yleensä aina osuu, mutta myös samalla vaarantaa oman hengen. Se on viimeinen taistelu, niin sanotusti, jos on. Jos hyökkäjä pelkää ja eikä halua uhrata henkeä, niin se ei lähde hyökkäämään henkilöä vastaan, joka on pelkää. Ja tarkoittaa, että henkilö olisi valmiina uhraamaan itsensä. Jos se tulee miekka pystyssä eteenpäin, niin voi tässä
uhrata itseensä, mutta myöskään toisin. Tästä on ollut. Tehdään vielä pari. Yksi vaihtoehto on harjoitella niin ohkaista leikkausta. Tuolla kummien kanssa on hankalaa, mutta kokeillaan.
mieli kysyä se kireä. Viimeinen ei ollut suunniteltu. Sitten on myös sellaisia, mitä parantoi tuolla replikaattimiekalla tästä terävällä, että lehteen jätetään aina pieni reuna. Ohkaisia siivuja, että siivutetaan se ei vaan.